Kipinä-lehden tämän vuoden ensimmäinen numero ilahduttaa nuoria lukijoitaan. Suomenkielisestä lehdestä löytyy paljon mielenkiintoista materiaalia ja tietysti kalenteri vuodella 2021. Ihanan värinen Kipinä alkaa lehden päätoimittajan, toimittajien ja taiteilijoiden toivomuksilla uuden vuoden johdosta. Uudesta numerosta voi lukea Sergei Georgievin hauskoja talvikertomuksia, jotka on kuvittanut taiteilija Maria Jufa. Lehti myös tutustuttaa lukijoitaan talviaiheisiin kirjoihin. Kaikki nämä kirjat ovat lainattavissa esimerkiksi Karjalan kansallisesta kirjastosta. Esillä ovat myös perinteisiä inkeriläisiä sananlaskuja, jotka on kuvittanut pietarilainen taiteilija Anastasia Bogdanova. Tuoreen Kipinän lukija löytää lehdestä myös lauluja, lasten käsityötä ja piirrosta ja jopa ystävän päivän onnittelukortin. Oma palsta esittää nuorten toimittajien kirjoituksia. Uudesta Kipinästä löytyy myös uuden kilpailun ehdot. Kipinä ilmoittaa uutta onnittelukorttikilpailua, joka on omistettu lehden juhlapäivälle, koska tänä vuonna Kipinä täyttää 35 vuotta. Ja kaikki yksityiskohdat löydetään lehdestä. Kipinän toimittajat onnittelevat lehden lukijoita uuden vuoden johdosta ja toivottavat kaikille iloa, terveyttä ja mielenkiintoisia seikkailuja.